miten nämä tossut saa pysyyn koiran jaloissa? Sitähän ne kaikki kysyy. Me näytetään sulle. Asetu koiran ylle, hartialinja koiran etujalkojen kohdalle. Ojenna etujalka suoraksi kyynärpäästä ja vedä varpaat tossun kärkeen. Pidä tossu tässä kohtaa jalkaa. Tossun reuna tulee reippaasti toisen reunan yli. Unohda toi tarrakohta. Vedä reuna sen yli valkoisen X:n kohtaan. Sit peukalo tohon päälle. Pidä reunat päällekkäin, kunnes saat ylemmän tarranauhan kiinni. Reunat pysyy tarranauhan alla päällekkäin ja vasta nyt voit irrottaa otteen. Laske tassu maahan. Kun jalalla on painoa, tassu leviää hieman. Alempi tarranauha kiinnitetään vasta nyt, jotta varpaille jää tarpeeksi tilaa tossun sisällä. Noniin, valmista tuli. Ja koska kuitenkin joku kysyy, että mitkä nämä tossut on, niin... Ai niin, takatassut vielä. Eli käänny itse ympäri. Muista myös takana toi hartialinja. Suorista koiran jalka, tue polvesta, vedä, pidä asento. Reuna toisen yli, pidä ote. Ylätarranauha, laske tassu, alatarranauha, valmis. Joten nyt säkin tiedät,